Tämä ei ollut mikä tahansa auto. Se oli lahja ehkä yhdeltä maailman pahamaineisimmalta mieheltä, Adolf Hitleriltä. Lahja oli Mercedes 770, panssaroitu luksusmersu, jokaisen diktaattorin ykkösjoululahja. Tämä auto oli kuitenkin poliittisesti liian riskialtis, niin ettei Mannerheim voinut pitää sitä. Kesä 1942 oli Suomen historiassa outo ja vaarallinen tasapainoilun aika. Suomi ei ollut Saksan liittolainen, mutta se oli Saksan rinnalla. Yhteinen vihollinen, Neuvostoliitto, pakotti Suomen nojautumaan Saksaan saadakseen aseita, ruokaa ja polttoainetta. Ilman tätä tukea sota olisi saattanut päättyä nopeasti ja katastrofaalisesti. Tässä oudossa diplomatian ja sodan ristipaineessa tapahtui jotain ennennäkemätöntä. Adolf Hitler saapui Suomeen onnittelemaan Mannerheimia hänen 75-vuotispäivänään. Tapaamisen virallinen syy oli onnittelu. Todellisuudessa Saksa halusi varmistaa, olisiko Suomi heidän rinnallaan edelleen sodassa. Ruokolahdella Marskin syntymäpäivillä tarjoiltiin lohikeittoa, hanhea ja punaviiniä. Mutta Hitlerille tarjoiltiinkin parsakeittoa, kaalipiirakoita ja teetä. Olihan Hitler kasvissyöjä. Viinitkin jäivät juomatta, sillä hän kammuksui alkoholia. Hitler oli jo aikaisemmin lähettänyt Mannerheimille lahjan. Kaikkien aikojen näyttävimmän panssaroidun Mersun, joka luovutettiin Mikkelissä. Se ei ollut syntymäpäivälahja. Se oli ele, muistutus ja viesti. Pehmeä diplomatia panssaroidussa paketissa. Virallisilla syntymäpäivillä Hitler ojensi Marskille hänen muotokuvansa sekä 3 maastoajoneuvoa. Mannerheim itse olisi halunnut, ettei näitä juhlia olisi järjestetty. Hitler oli kuin se hullu naapuri, joka pyytää aina kaljalle, mutta olisi erittäin kiusallista lähteä hänen mukaansa baariin. Mutta millainen tämä panssaroitu Mersu, minkä Hitler antoi Mannerheimille lahjaksi, oikeastaan olikaan? Tämä ei ollut mikä tahansa auto. Tämä oli siihen asti kaikista kallein, pisin ja raskain Mersu, mitä oli koskaan valmistettu koko maailmassa. Moottori oli valtava, 7,7-litrainen suora 8, joka kehitti 150 hevosvoimaa. Toki tässä autossa oli hyvin erikoinen yllätys. Mekaaninen ahdin, joka aktivoitui siinä vaiheessa, kun kuljettaja pisti kaasun pohjaan. Ja siinä vaiheessa auto muuttui suorastaan raketiksi, joka tuotti 230 hevosvoimaa. Mikä tuohon aikaan teki tästä autosta yhden vahvimmista ja nopeimmista autoista, mitä oli valmistettu. Tämä oli kuin panssaroitu luoti. Auton ovissa, rakenteessa ja lattiassa oli panssaria useiden senttimetrien paksuuden. Tämä auto suojasi niin miinoilta, pommeilta kuin aseilta, vaivattomasti. Renkaat olivat oma tarinansa. Ne olivat sen aikaiset run flat renkaat, eli jos ammuit luodin näin renkaisin ja ne puhkesivat, niin matka sen kuin jatkui. Mikään ei pysäyttänyt tätä autoa. Ja auto painoi lähes 5 tonnia, joten jarrut ja kaikki rakenteet, jousitukset olivat kuin pienessä kuorma-autossa. Auton yksi oudoimmista yksityiskohdista oli sen vararengas. Sitä ei kukaan pystynyt nostamaan yksin. Auton vararengas painoi 150 kiloa. Tavallisessa autossa rengas nostetaan käsin, mutta tässä sitä ei todellakaan pystynyt, koska yksi ihminen ei olisi pystynyt nostamaan auton rengasta takakontista omin paljain käsin. Siksi takakonttiin rakennettiin mekaaninen kiskosysteemi. Vararengas oli kiinnitetty metalliseen kelkkaan, joka liukui ulos takakontista kuin tykin kuula. Kun kontti avattiin, rengasta ei nostettu, vaan se
vedettiin ulos liukumekanismilla, joka kantoi renkaan koko painon. Mannerheimin autossa ei ollut näitä renkaita, ja meidän suomalaisilla monttusilla teillä ilmakumirenkaat olivat paljon parempi ja mukavempi vaihtoehto. 7,7 litrainen moottori, josta auto oli itse asiassa saanut nimensä, vaati lentokonepolttoainetta, erikoisvalmisteista polttoainetta, jota piti varta vasten raahata Saksasta Suomeen tätä autoa varten. Nämä kaikki panssaroidut luksusmersut valmistettiin vartavasten käsin asiakkaan toiveiden mukaisesti. Mannerheimin 770 oli Cabriolet F, jota kutsuttiin myös Grosser Mercedes Offener Tourenwageniksi. Saksan lausuminen on minulle ehkä haaste, ja tuo olisi pitänyt olla paljon vihaisempi semmoinen Grosser Mercedes Offener Tourenwagen. Jotenkin noin se pitäisi varmaan lausua oikeasti. Mercedes 770 oli siis kaikkea muuta kuin tavallinen auto. Se oli suunniteltu näyttämään voimaa, kestämään hyökkäyksiä ja kuljettamaan diktaattoria läpi kaaoksen. Ja juuri siksi tämä auto oli niin ristiriitainen lahja. Se ei ollut vain auto, se oli symboli. Adolf Hitler suhtautui autoihin lähes pakkomielisesti. Oli sitten kyse hänen luksusautoistaan tai sitten hänen kehittelemästään kansanautostaan, eli Volkswagenista. Hitler tarkasti henkilökohtaisesti kaikki omat autonsa pieniäkin yksityiskohtia myöten. Hän henkilökohtaisesti tarkasti myös tämän Mannerheimille tulleen auton. Hän kävi läpi myös kaikki ne paraatissa käytetyt autot, joilla hän oli kulkenut. Miksi sitten panssaria autoihin? Vuonna 1939 Hitleriin kohdistui pommi-isku, joka sai hänet vakuuttuneeksi siitä, että hänellä on oltava panssaroitu Mersu. Niin hän hankki itselleen Mercedes 770K Crosserin, yhden aikansa edistyneimmistä ja raskaasti suojatuista autoista. Auto teki häneen niin suuren vaikutuksen, että hän teetti lisäksi pienen erikoissarjan näitä autoja. Yksi näistä harvinaisista panssarimersuista päätyi lopulta Mannerheimin haltuun. Ja siitä tuli osa yhtä erikoisimmista valtiollisista lahjoista, mitä on koskaan maailmassa annettu. Mannerheim ei koskaan ajanut tällä autolla. Oli hän kuitenkin ratsumies luonteeltaan. Kuitenkin hän rakasti kaikista eniten juuri tätä Mersua. Olihan se loistoluokan auto, ja hänen kuljettajansa sai todellakin ajaa paljon tällä autolla. Autolla otettiin jopa kisaa. Lopulta Mannerheimin oli kuitenkin tehtävä se, mitä jokaisen johtajan olisi pitänyt tehdä tässä tilanteessa. Luopua autosta kokonaan. Aluksi auto piilotettiin pois kaikkien nähtäviltä, mutta Mannerheim möi lopulta auton pois. Autosta olisi voinut tulla hänelle valtava taakka ja maineriski, kun hän nousi presidentiksi. Marski möi autonsa Ruotsiin, josta se kulkeutui Yhdysvaltoihin, ja se on nähty jopa elokuvissa. Autoa kaupattiin miljoonilla markoilla Hitlerin autona. Kiitos tästä tulee Ruotsista, missä sitä kailotettiin uutisissa pahan miehen autona, Hitlerin autona. Ja tornihuhu sai elää pitkän aikaa. STT teki jopa tiedotteen, että tämä auto ei todellakaan ollut Hitlerin auto, vaan Mannerheimin auto. Ylpeästi suomalaisten auto. Auto oli ollut esillä Yhdysvalloissa ihmisten nähtävillä ja kaikki tärvelivät sitä, koska pitivät sitä paholaisen autona. Auto sai kiertää kuin sirkuksen kummajainen esityksestä toiseen. Autoa yritettiin saada vielä takaisin Suomeen. Olihan sen myyntiä lopulta pidetty skandaalina. Sen historia oli kuitenkin lujasti kiinni suomalaisten kohtalossa.
Auto on nykyisin William Lyon kokoelmassa Yhdysvalloissa. Toki omistaja itse kuoli vuonna 2020, mutta hänen kokoelmansa on edelleen ylläpidossa hänen omaistensa voimin. Lopuksi voidaan todeta, että tämä Hitlerin lahja ei eroa millään tapaa siitä avopuolisolta saadusta villapaidasta, joka on liian kireä, liian hiostava, liian nolo pidettäväksi yleisellä paikalla, joten se on piilotettava syvälle kaappiin pimeimpään paikkaan, jottei kukaan enää ikinä löydä sitä.